Tervetuloa uuden videon pariin! Tää on olympiasketsi. Joo! Eli joo. Eiks tää on mun kanava? Ei. Oho, Väärä kanava. Oho, sori, hei. Kai me voidaan kumminkin tehdä se olympialaisvideo. Joo, Okei, hyvä, kiitos. Okei, no niin. Joten... Nauttikaa. Ensimmäinen laji on ampuminen ja toivotetaan tervetulleeksi J6E. Ja sitten meillä yksi kilpailija ja 5. Yes. 1 millimetri. Siinä oli juokse. Seuraava. Sitten Jere. Ja 5 ampuu. Seuraavana ampuu J6. Evertti. Evertti. Mistä se ampuu? Ammu jo. Lauro ei puhu. Hylätty! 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 Ei onnistunut! Hylätty! Jes, mä voitan tän. Tätä taaksepäin eteen. Mä voitan. Tässä tulee muuten maailmanennätys. Mä pistän tätä vähän eteenpäin tälleen. Oho. Noniin. Hirvi! Seuraava laji on painiminen ja Jere Evert toppele. Kolmas laji on panoksien heitto. Maailmanmestari! Astu kehään. Ensimmäinen heitto on Jere. Kyllä ne on jo valmiit. Ei järkeä heitossa. 9 metriä! No sketsiä Eeve. Se tuli täysiä hei. Okei, uusinta sitten, jos tää on oikeesti sketsi. Seuraava laji on kessari ja sellaiset on polvilteen trampa tossa ja kaikki valmiina ja pallo. Evert saa hyvän laukauksen. Sitten Jere Evert kikkailee. Lämä, ei mene! Jere kikkaa. Ei mene! Evert, ja lämä, ei mene! Jere laittaa ja ei mene! Sitten... Ei! Evert se ei vaan hienosti! Ja Jere ei tee mitään, mutta Jere... Mitä? Mikä maali? Ja maali! 2-1. 2-2. Siis tää on niinku 500 peli. Jere, sun käsi näkyy. Peli jatkuu. Jere heittää maalin 3-2. No okei, vetää. Mene selostan tuolla. Jere kikalee, vetää, tippaa ja sitten Evert vetää ja 4-2. Peli on siis 5. Ja Evert kikkaa ja lämää! 3-3! Ei vaan 3-4! Voi. Tolppaan! Maalikamera täällä. Evert kikkailee, lämää, ei mene! Tervetä, ei! Jaa! Jere voittaa pelin! Mä voin itse! Nyt! Maali! Ylärima! Game saver! Tolppa! Miten sä näet? Kyllä mä tiedän. Kamo peli. Siellä! Selvää! 1-0. Sano Jere niille, että ne ei tule edes. Siellä on yläkulmaa. Siellä! 2-1. Tolppa! Kiitos. Siellä! Siellä! 3-1. Aiko?
Jeesus. 4-2. 4-3. Han. Siis Jerry. Miten se seivasit se? Ja siellä lepää 4-4. Tavallinen. Ja siellä lepää 5. Kiitos kun katsoit videon. Muista tykätä ja tilattaa molempien kanavat. Seuraava osa tulee tästä J6E-kanavalle. Muista tykätä siitä. Some tulee tähän näytölle nyt. Bam! Se on ensi videon. Moro! Ensimmäinen laji on ampuminen ja toivotellaan tulleeksi. Toivotetaan tervetuloa. Ensimmäisen lajin pariin ja... Ensimmäinen laji on ampuminen ja toivotetaan tervetuloa. Toinen nipilä menee kohta. Ootko mä keittänyt tätä? Menin naapurin pihaan. -2 metriä. Sika! Eikö me jostain tästä saa? Team back!